Moi, Mikko tässä terve. Katsotaan nopeasti, miksi sinun kannattaisi rakentaa upsell funnel, jos haluat skaalata palvelusi verkkoon, perustaa esimerkiksi verkkovalmennuksen, tai saada jo nykyiselle verkkovalmennukselle paljon lisää maksavia asiakkaita sen sijaan, että kasvatat pelkästään sähköpostilistaa ja toivot, että he joskus kääntyvät sinun asiakkaiksi. Upsell funnel koostuu ihan normaalin myyntifunnelin osasista. Eli sä johdat ihmisiä sosiaalisesta mediasta, esimerkiksi Facebook, Instagram, sun länderille, eli landing pageille, jossa sä tarjoat sinun ilmasta tämmöistä liidimagneettia tai sisäänheittotuotetta. Esimerkiksi 2 viikon treenihaaste tai joku muu vastaava. Ja sitten täällä toisessa laidassa on toi sun sähköpostiautomaatio, jolla sä jaat, joka on se sun jakoväline, millä sä jaat sen sinun ilmaisen liidimagneetin ja ihmiset päätyy sun sähköpostilistalle, jolloin sä voit viestitellä heille. Perinteinen myyntifunnel toimii ja koostuu näistä 3 osasesta. Mutta upsell funnel räjäyttää siinä kohti se pankin, että sen sijaan, että sä sen ilmaisen liidimagneetin jälkeen päästät sen ihmisen suoraan sinun sähköpostilistalle, sä johdatatkin sen tämmöiselle upsell-sivulle, jossa on one time offer myyntipiste. Sisäänheittotuotetta, esimerkiksi tätä sun 2 viikon treenihaastetta, täydentävä tai syventävä palvelu, isolla alennuksella, joka on voimassa vain tässä ja nyt. Esimerkiksi 2 viikon treenihaasteeseen hyvä tämmöinen täydentävä palvelu on vaikka 2 viikon ruokavalio. Hintahaarukka 19-29 €, kunhan se on selkeästi ilmoitettu, että se on tosi isolla alennuksella ja se tarjous on voimassa ainoastaan tässä ja nyt. Mitä tämä tekee sinun myynnillesi? Tässä näkyy yksi esimerkkiviikko, milloin on asiakkaalle laitettu upsell funnel käyntiin. Niin kuin huomaatte, ensimmäisenä päivänä ei ole ollut myyntiä ollenkaan, koska ei ollut markkinointiakaan. Toisena päivänä markkinointi pamahti käyntiin myöhään illalla, jolloin tuli ensimmäiset asiakkaat sisään. Mutta heti ensimmäisestä täydestä päivästä saatiin 106 ihmistä, eli reilu 100 ihmistä sähköpostilistalle lataamaan sen myynti- tai tämän liidimagneetin. Seuraavana päivänä 94 henkilöä latasi liidimagneetin ja näin päin pois. Ja tuossa alhaalla näkyy nuo mustalla pienellä olevat euromäärät on pelkkiä upsell-myyntejä. Eli 106 ihmistä latasi ensimmäisenä täytänä päivänä liidimagneetin ja upsell-myynti sillä siinä päivämääränä oli 467,72 €. Toisena päivänä 94 €, upsell-myynti 357 € ja niin päin pois. Markkinointiin tässä ajanjaksolla käytettiin 100 € vuorokaudessa. Eli 100 € vuorokaudessa käytettiin markkinointiin, sillä saatiin keskimäärin 90 ihmistä sähköpostilistalle ja myynti alvi 0, eli liikevaihtona keskimäärin 397 € per vuorokausi. Minkälaisen ruletin sä laittaisit tai pajatson sä laittaisit tästä käyntiin, jos sä tietäisit, että samana päivänä kun sä lyöt markkinointiin, Facebookiin, Instagramiin 100 € sisään, sä tulet saamaan 4-kertaisesti sen sinä päivänä jo takaisin. Eikö näin, että se räjäyttäisi sun markkinointibudjetin katon tai tekisi markkinointibudjetista merkityksettömän? Hei, jos tämä asia kiinnostaa sua, laita tili seurantaan ja kato tuolta linkin biosta pitempi ilmainen workshop, jossa me käydään näitä samoja asioita läpi. Palataan, morjes!